Tervepä, terve ja aivan mahtavaa huomenta teille kaikille. Se on Timppa sitten täältä Minecraftin ihmeellisestä maailmasta ja terve Timppaa. Eka tehtäväsi on hypätä alas, siellä on vettä. Tuossa keskellä on jotain muuta, onko? Ei ollutkaan. Näytti vaan hämäävältä. Ajattelin, että tuossa ei olekaan niin paljon sitä vettä ja sitten kuolema korvaa, mutta eipäs korvaakaan tällä kertaa. Nyt ne säännöt saa huijata, jos ei millään pääse, ei saa rikkoa palikoita. Siinä ne olikin, lololol. Ja ei muuta kuin suorittamaan ekana tietenkin parkouria. Mahtavaa, upeeta, ihanaa parkouria. Ja ei ole pitkä aikaa tullut taas pelattua näitäkään. Mutta edelleen voi siis lähettää kyllä karttoja. Edelleen voi lähettää karttoja ja edelleen kannattaa myös lähettää karttoja. Yritetään mennä tästä takaisin sisään. Toivottavasti täällä on mahdollisuus. Joo, kyllä, aivan oikeaan paikkaan menee. Menkää semmoiseen osoitteeseen kuin tevdin.net kautta UKK, niin sieltä löytyy vähän vinkkiä, että miten kannattaa lähettää niitä karttoja. Heitetäänpä tähän nyt Sponker Pointsi, ettei jouduta uudestaan tonne ulkomaailmaan. Ulkona on kylmää ja ikävää. Aina näin talvisin. Ei kun siis kesäsin. Voi ei. Et kuole. Please. Ei kuole. Älä kuole. Älä. No. Ei mene kauhean vahvasti nämä parkka. Oi vitsi. Oltiinkin täällä sisällä jo. Voi ei. Näin ihan väärää sulta. Mä luulin, että me oltiin tuolla turvallisessa paikassa, mutta ei ilmeisesti oltukaan. Ja sori, kun mä puhun monikossa aina. Me pelataan kaikki yhdessä. Siis me tee ja kaikki muutkin ihanat. Dude, täältä näin. Lähettääs tähän nyt tää Sponker Donker. Näin. Ja hei muuten! Lähettiin testailemaan ton emänän kanssa vähän tota Trine kolmosta tänään. Tai siis ei enää tänään silloin, kun te saatte tän kartan. Mut siis tänään, kun mä pelaan tän kartan, niin... mitä tää tekee? Jotain kauheita täällä tapahtuu. Voi ei, kuolema korjaa jälleen kerran, josta kuuluu ääntä. Niin, pelaillaan Trine kolmosta Early Accessia vähän Marinkaa siellä Karvanoppien kanavalla. Kannattaa käydä tsekkailemassa, siellä on ihan mahtavaa menee. Meininkiä meinaa. Mäntä juoksua, voi hyvänen aika sentään. Sieltä varmaan kuolema korjaa kohta jälleen kerran Timppasenä. Keskity Timppaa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 a
tästä nyt oikein mättäs? Okei. Jees! Aja kartilla, muista katsoa taakse ajaessasi. Eli pitää ottaa täältä kartti, joku sanoo mör. Kumpaan suuntaan mennään, ilmeisesti tästä alas. Joo, kyllä. Tuonne ei ole mitään kivoa. Etää toi tohon ja sit mennään. Katso taakse, ei ku... Mene! Go! Oh. Ei tää osaa mennä näin päin, muuta hyvä. Aika mahtavat posautukset täytyy sanoa. Kiitos kun pelasit. Ei räjähdystä lopussa, koska tossa oli jo. Joo, kiitoksia sulle. Ei mennyt kauaa tämän kartan tekemiseen ja parkourikin oli kohtuullisen helppoa. Kiitoksia, kiitoksia ja muistakaa tosiaan käydä tsekkailemassa sieltä tevdinet.ei/UKK, niin sieltä löytyy vinkkiä, jos haluatte lähettää karttoja. Tähän karttaan ei valitettavasti liity minkäänlaista tarinaa, mutta jotain tietoa, pelaa rauhallisella, huijaa jos haluat, spawn pointteja voit laittaa milloin haluat, ja muuten laita survival tai adventure mode päälle. Enpä usko, että tässä mitään huijaamista tarvitseekaan. Ja Hasias, täällä on terveet huloa. Katsotaanpa, mitä saa sanoa. Joo, eli tällaisen pikkusen mapin rakentelin. Tein tämän aika pikaseen, että mikään vaikea ei kyllä ole. Selvä juttu, selvä juttu. Se on hyvä. Sitten jopa meikäläisellä on mahdollisuus päästä tämän läpi. Ja ei sitten muuta kuin lähdetään riehumaan. Mitäs kauheuksia täältä löytyykään? Aha, labyrinttiä ensimmäisenä. Miksi täällä on tämmösiä? Niin, noin tuo vaan valoa ilmeisesti kansalle. Ettei liian pimeässä jouduta vaeltelemaan täällä.
Ja tosi ilkeitä laavan ääniä on täällä, varmasti tulee joku ansa kohta, että putuan ikävästi laavaan, keskelle laavaa. Voi voi voi, mua pelottaa hirveä. No mitä kävis mä täällä? En mä tiedä. En tainnut käydä. Aika kivoja nää muuten nää jotkut. Tykkään kyllä noista laseista. Vähän tommonen tummennettu la... No niin, tässä näitä. Tähän voi hyvin laittaa spawn pointiin. Ei mulla ollut sponkkeri täällä. Spawn point. Spawn point näin. Voi vitsi, tuolla on tollasia kauheita juttuja. Voi voi voi. Tää vaikuttaa vähän samanlaiselta kuin se edellinenkin kartta, mikä mä just äsken pelasin. Voi ei! Se ei lähtenyt vauhdilla. Äkkiä sinne pois. Voi ei. Mikäs mua vaivas oikein? No, justiinsa näin. Voihan justiina sentää. No niin, otetaanpas nyt vähän niinku oikealla asenteella tätä hommaa taas. Näin, no niin, ei tää vaikea ollutkaan. Kun oikeasti yrittää. Ja se olisi sitten sellaisia uutisia, kuulkaa, että ensi kuussa Timppa sitä muuttaa uuteen kämppään ja sitten tulee se paljon puhuttu toimisto. Ja sitten vihdoin viime mulla on enemmän aikaa pelata myös näitä pelejä, koska mä voin pelata sitten iltapäivisin. Eli sitten tulee luultavasti vähän useammin videota jälleen kerran. Sitten mulla on semmonen puskuri päällä, että mä laitan etukäteen näitä videoita paljon. Että varmasti tulee joka päivä tai ainakin joka toinen päivä. Mutta tosiaan, sitten elämä helpottaa kesäkuussa viimeistään. Ja jos te tiedätte jotain miittejä, niin kertokaa meikäläisellekin, koska meikäläinen ei ole kuullut mistään tulevasta kesämiitistä. Spawn pointtia vaan tähän, voi vitsi, sporkker, se ei kun parkkauri, täytyy sanoa. Huippista keikkaa, jes. Huh. Tosiaan, niin kun elämä on menossa tosi hyvään suuntaan tässä näin. Tulevaisuudessa oma koti ja oma telukat on jo saatu. Se on ollut mun lapsuuden haave muuten, by the way, että mä saisin oman kämpän ja kivan tyttösen ja elukot siihen lisäksi. Joskus mä mietin, että olisi kiva ehkä saada jotain skidejäkin, mutta en mä nyt tiedä enää. Ei ole juteltu siitä kauhean paljon kyllä, että onko siitä tulossa mitään. En tiedä, saa nähdä. Mä en ole ollut kauheasti semmonen isätyyppi sen jälkeen, kun mä joudun tuolla noin ulkomailla vähän aikaa hoitelleen työkseni kaveria, semmoista 8-vuotiaasta lapsukaista. Ette varmaan tiennyt, että mä olin semmoisessakin hommassa joskus ollut. Kyllä, minusta on moneksi. Kaikki yllätyksiä tulee aina. Mut pointti oli siis, että mun lapsuuden haave tosiaan on ollut tämmösiä yksinkertaisia juttuja, ja ne on nyt sitten vihdoin ja viimein toteutumassa. Ja oma kämppä, voi vitsi, mitä voi sanoa, siis oma kämppä, oma lupa. Ja tälleen saadaan varmasti hienosti laitettu kaikki hienoja upeita julisteita sinne toimistoonkin. Ja mikä ihme juttu tää on, ärsyttävä, tää on ärsyttävä varmasti. Ei killata, meinaa sitten varmaan luulla. Luulitte ihan chale, että mä killaan itteni tossa noin. Hähähä, mutta en ollutkaan niin tyhmä tällä kertaa. Joo, siis aivan mahtavaa. Mahtavaasti! Hui vitsi! Huhhuhhuh. Hoho, loppu tuli sieltä. Ja näyttää kuulkaa pikkasen huonolle tää mun Minecon reissuni. Emäntä ei oo saamassa varmaan lomaa sille viikolle, jotenka ei me lähetä varmaan Lontooseen pelkästään Mineconin takia. Joutaan ehkä lähtemään joskus aikaisemmin sinne sitten viikoksi. Mut me halutaan oikeesti Lontooseen kyllä lähtee. Eli mahtavaa, pääsit karttani läpi ja kiitos kun pelasit. Mut siitä enemmän sitten joskus myöhemmin. Ja näköjään jälleen kerran seuraavissa pelivideoissa. Kiitoksia teille kun kattelitte tämän videon.